Tervehdys markkakaarinen.netistä. Nyt kokeillaan hieman jotain uutta, mitä ei ole ollut vielä ainakaan markkakaarinen.netissä. Eli pieni video Windows 8 vinkkejä. Ja mulla on tässä jokunen kappale, olisiko joku vajaa kymmenkunta tämmöistä aloittelijalle ja semmoiselle, joka ei Windows 8 käyttänyt, niin ihan passeleita vinkkejä. Että itse huomasin tänään yhden hyvän featuren ja pistin heti sen blogiin. Ja tästä se ajatus sitten lähti. Eli Windows 8 niin käynnistetään ensimmäisenä tähän starttiruutuun, jossa on tiiliä, vaikka sun minkälaista, niin käydään eka vähän tätä läpi. Eli tiiliä saat järjestettyä hyvin simppelisti, ihan vaan vetämällä niitä. Et tässä siirrettiin nämä kaksi tuonne. Ja jos tuntuu siitä, että et sä oikein tarvii sitä tiiltä, niin ihan vasemmalla hiirellä vein ton tonne. Näin. Nyt siellä on ihan ryhmä ja näitä voisi siis siirrellä ihan mitenkä lystää täältä. Ja jos sitten on turhia, niin kuin useasti asennat ohjelman ja tänne tulee ihan turha tiili ja et halua nähäkään sitä tästä. Ja painat oikealla sitä, niin siihen tulee tommonen ikoni. Ja jos haluat poistaa useamman, niin painat oikealla jotain muuta. Ja täällä on unpin from startti, eli suomeksi mä en muista mikä se on. Mutta löytyy kuitenkin tuolta vasemmalta alalta ja ihan samanlainen ikoni ja samat toiminnot on. Mutta jos on yksi klikattu, niin sä voit suoraan uninstalloida ja avata uudessa ikkunassa, avata administraattorina, avata sen sijainnin, pinnata taskipaariin tai sitten unpinnata startista. Nyt unpinnataan nuo kaksi tuosta näin ja tämä sitten muotoutui heti suoraan, että se muotoutui siihen, että nämä meni oikealle eikä jäänyt tälleen tyhmästi, että olisi jäänyt tyhjää sinne sen tänne. Eli täällä startissa, niin tätähän voi vähän kustomoida tämän ulkoasua, mutta siihen nyt lähde tarkemmin. Mutta Windows 8 on yksi osa nämä kulmat. Eli täältä kulmista pääsee eri paikkoihin ja oikea yläkulma on ehkä se, mitä itse käytän ehkä eniten. Niin saa täältä searchit ja sitten settingit kanssa ja näin poispäin. Ne saa tuosta käsiin. Otetaan noin pois. Ja täältä saa sitten vielä näköjään minimoitua ton jostain syystä. Elikkä itse en tätä näkymää oikeastaan käytä, että mulla tää niinku tulee täyteen tavaraa hyvin herkästi, koska mä en tuijottele tätä paljon. Et ensimmäinen asia, mitä mä teen, kun mä koneen käynnistä ja tää tulee tähän ruutuun, niin painan tuota desktop-nappia tuolta. Se on mulla täysin ensimmäinen asia. Mä en suoraan desktopille. Näin. Sitten mä tässä työskentelen sen käytännössä koko päivän. Ja harvemmin käyn täällä tällä puolella. Windows-napista muuten pääsee vaihtamaan suoraan tänne starttivalikkoon, jos näin haluaa. Ja työpöydällä tulee sitten, tämä toimii ihan niin kuin normaalistikin, että se ei ole mitään ihmeellisyyttä normaali Windows 7 esim. Verrattuna. Et yksi asia, mitä huomasin, että joitain mietityttää, niin toi näytä työpöytä painike, että täällä ei ole minkäänlaista semmoista ole, mutta siinä olette väärässä. Oikeita ala kulmaa kun klikkaa, niin siellä on painike, joka näyttää työpöydän. Mulla oli tässä pari ohjelmaa auki, niin se kyllä näyttää sen työpöydän. Laitan toi mun muistilista tonne takas kanssa toiseen ruutuun. Mutta se näyttää ton työpöydän ja vaikka sitä ei siellä niinku ole, mutta kyllä kun sen vie siihen päälle, niin ei sitäkään silloinkaan näy, mutta kyllä se siellä on. Windows 8 on tämä ominaisuus, että tuota saa parikin ohjelmaa periaatteessa auki. Mutta mä en itse sitä käytä, mutta näytän kuitenkin, miten tämä onnistus. Eli tämä työpöytäkin on periaatteessa tämmöinen Windows 8-appi niin sanotusti. Ja sitten jos avataan Twitteri, se aukeaa ensin tähän koko ruutuun. Annetaan sen ladata. Sitten viedään tänne ylös. Niin otetaan kiinni siitä ja raahataan se tänne oikealle vaikka. Niin tuohon tulee tämmöinen ruutu. Näin. Nyt se on oikealla. Klikataan tätä mulla sinistä aluetta ja avataan desktop. Nythän mulla on tässä niinku työpöytä auki ja täällä pystyt tekemään mitä haluan ja koko ajan näkyy Twitteri täällä oikealla. Tämän koko pystyy myös vaihtamaan toisinpäin, mutta tässä nyt ei oikeastaan mitään järkeä, koska toi menee ihan sekavaksi toi touhu. Mutta näin käytännössä pystyt olemaan vaikka sähköposti, kalenteri tai joku vastaava tuolla auki ja pystyt samalla työskentelemään tässä työpöydällä. Ihan näppärä jos näin haluaa tehdä, mutta itse en käytä. Mä käytännössä tai työpöydällä. Samat asiat niin kuin Windows 7:ssäkin.
aina mikä Putinin starttinappula. Mutta ohjelman sulkeminenkin voi mietityttää joitain, koska tällä ei minkäänlaista sulennappia raksia ole, niin kuin tällä työpöytäohjelmassa on tässä Chromeissa mulle. Niin tänne vie taas hiiren tänne ihan ylänurkkaan, tulee toi kädenkuva. Sitten vejät tänne vaan tänne alas, ja näin, nyt se hävisi, ja se ei ole enää auki sulla missään päälläkään. Eli tossa oli tämmönen pikkuinen, aina siinä on, tää on tämmönen show off feature oikeastaan mun mielestä, että en mä sitä käytännössä tarvii, mutta semmonen on siellä kuitenkin olemassa, ja jos sitä joku tarvii, niin käyttää aivan vapaasti. Sitten näitä pikanäppäimiä, niin otetaan tää Windows-nappi ja X ensimmäisenä. Et täältä aukeaa, tää oli mulle tänään tuli yllätyksenä ja tää on aivan äärettömän näppärä. Täältä löytyy kaikki tärkeimmät mulle, eli runit ja sitten control-paneelit ja task managerinkin päässä. Sitten command prompti adminina ja ilman adminia ja kaikki tämmöistä, mitä mä niinku itse vähän niinku tehokäyttäjänä käytän aika paljon ja tulen tarviin niitä siis melkein joka päivä, että niitä tulee käytettyä. Sitten toinen on Windows-nappia C, joka aukaisee tämän oikean valikon suoraan ilman, että sinun tarvitsee mennä tänne ja sitten liikutella tätä. Windows ja C:llä niin saat tämän suoraan, saat settings, deviset ja searchin auki hyvin näppärästi. Sitten jos searchin haluaa suoraan, niin Windows-nappi F, niin se menee suoraan tähän searchiin. Ja sitten runia tulee itse käytettyä, niin Windows-nappi R, niin saa suoraan tuon run-komennon auki. Ja sillä saa vaikka sen MS-paintin auki hyvin näppärästi. Searchin kauttakin sen löytää, mutta itse koen tämän vähän näppärämpänä tapana. Eli tässä oli nyt joku simppeli pikanäppäin. Ja sitten yksi asia, mitä olen huomannut, mitä monet ihmettelee, että miten hiivatissa tämä sammuu. Joo, ei, mäkään oikein muista, miten tämä sammuu. Menikö se asetuksesta? Joo, settings, kyllä. Sieltä löytyy power. Ja sieltä löytyy shutdown. Jep. Elikkä suoraan settingeihin mulla on pikanäppäin vielä siihen. Windows-nappi I. Ja sieltä saat powerin. Ja sieltä kautta sammuu. Että oikeastaan se helpoin tapa sammuttaa, koska ei ole sitä vanhaa totuttua starttinappia. Windows 8.1 pitäisi tuoda jonkinlainen starttipainike tähän, mutta en tiedä yhtään millainen se on. Mä en ole kokeillut sitä release-kandidaattia vielä, koska sit kun tulee se varsinainen versio, niin mun pitäisi tyhjästä tää kone taas. Ei hyvä. Mutta Windows C, Settings ja Poweri, niin sieltä saa hyvin näppärästi sammutettua. Tässä oli tämmönen lyhyt ja ytimikäs tietoisku joihinkin Windows 8 featureihin ja pikkusin vinkkeihin. Ja mikäli haluatte tämän kaltaisia videoita lisää, niin kommentoikaa ihmeessä ja näyttäkää, että te haluatte näitä. Ja sitten jos haluatte jotain tiettyä settiä tietää, niin kommentoikaa siitäkin, niin minähän toimitan teille. Elikkä olin Marko Kaartinen ja tämä tulee siis markkokaartinen.nettiin. Kannattaa tsekata sieltä ja sinne voitte kommentoida ihan tähän YouTube-videoon. Kiitoksia ja moi moi!